Tanan universum sinule voima cam viestin, jotain tapachtu kulisien takana, jotain mita etehkaole viela taisin haomannut. Sida mesasion hiljainen, lahes haomamaton mutos, tapachtumasa henkilon sida mesa, jokea onotanut eritiisen paikanela masasi. Enkelit haloavat sinun tietavan, eta tama mutos ei ole satumaa. Jokaisen yeleen, jokaisen sanan, jopa hiljaisuden hetket takana on suurempit arkoitus. Oletehka tietoinen, eta joskus tama henkilon tuntunute taiselta, kuin jotain olisi pielessä. Ja totuus on, eta sivalahane tapahtu siva introspektiivinen prosessi, hengelinen matka jota jumalalinen kasi ohjaa. Jumalat joskentele hanen sidamesan kailvaen mutokeisen siemenia, joita et voi nähdä silmin, mutta tunet sielulasi. Tämä viesti on kutsu valmistautua, sillä suuria mutokeisia on tulossa. Mitä suhteessasi on tapahtumassa voi muuttaa kaiken suunnan. Tämä henkilö, jokea on aitanitse kavaltata epävarmalta niin usein, alkaa herätä suurempaan totuuteen siitä mitä hän tuntee sinua kohtaan. Tämä herääminen voi tuntua hitaalta, mutta se on voimakas ja väistämätön. Ennen kuin jatkat tätä viestiä, kirjoita kommenteihin haivaksin tämän muutokeisen ja anna enkelien jatkaa tämän prosessin ohjaamista. Sinun täytyy ymmärtää, rakas sielu, että tämä odotuksen ja epävarmuuden aika ei ollut turhaa. Jokainen epäilin hetki, jokainen ajatus entä jos, ovat osa suurempaa suunnitelmaa. Jumala orkestroi jotain paljon suurempaa kuin voit kuvitella. Hän muuttaa tämän henkilön sydämen perustoja, haastaen vanhat uskomukset, pelot ja epävarmuudet, jotka ovat estäneet häntä avaamasta itseään taisin sinulle. Enkelit haluavat sinun tietävän, että tämä muutos ei tule olemaan helppo tälle henkilölle. Hän taistelee sisäisiä varjoja vastaan, joita et aina ole pyyne näkemään taisin, vaikka oma herkitesi onkin suuri. Nämä varjot ovat vanhoja pelkoja, menneisyyden haavoja, jotka ovat pitkään estäneet häntä elämästä rakkautta taisin. Mutta ne jumalallisen avun majota, nämä esteet alkavat hajota. Oletko jo haomannut pieniä merkkejä tästä muutokeisesta? Ehkä sivempi kats, sanomaton sana tai jopa odotamaton heliden osoitus. Nämä ovat ensimmäisiä merkkejä siitä, että jokein liikkuu tämän henkilön sydämessä. Hän alkaa ymmärtää, miten paljon merkitset hänen elämässään, kuinka paljon läsnäolosi on ollut muuntautuvaa. Enkelit haluavat myös sinun tietävän, että tämä henkilö, vaikka epäröivä, on saavutamassa selkeiden pistetä. Hän alkaa ymmärtää, että se mitä jaat, menee paljon sanojen yli. Teidän välillanne on siva spirituaalinen yhteis, jotain jokea ilitaa aijan jatilan, ja jokea paljastu hänelle vähitellen. Tämä muutokeisen matka vaatii kärsivällisyyttä ja luottamusta. Enkelit pitävät sinua pitämään sydämesi avoimena, tai inamajota tuntua, sillä tämä on herkkä hetki. Tämä henkilö tarvitsee turvallisen tilan avautuakseen, jakamaan tunteitaan pelkämättä tuomiota tai hailkamista. Neigrekte, ennen kuin jatkat, kirjoita kommenteihin uskon jumalalliseen suunnitelmaan ja sali enkelien jatkaa teitä opastamista tällä polulla. Se mitä olet pian kokemassa on todellinen sydämen ihme. Tapahtuva muutos ei ole vain tunnepohjainen, vaan myös spirituaalinen. Tämä henkilö kailat heräämisen, itsetuntemusprosessin, jokea tupintaan tunteita, joita hänellä ei ole ollut rohkeutta kohdata tähän asti. Sinä, rakkaudellasi, olet ollut valo jokea ohjaa häntä tällä polulla. Enkelit haluavat sinun tietävän, että vaikka tämä matka on haastava, se on välttämätön. Se vastarinta, jonka tämä henkilö on osoittanut, pelkoantautua taisin, kaikki tämä kohtaavat tällä hetkellä. Esteet, jotka aiemmin tuntuivat ylitsepääsemättömiltä, murtuvat yksi kerrallaan jumalallisen rakkauden voimalla. Ja ne saatat kysyä, mitä seuraavaksi tapahtuu? Enkelit sanovat, että vastaus on ajassa. Luota siihen, että kaikki etenee niin kuin sen pitääkin. Muutokeiset, joita odotat, ovat matkalla, mutta on olennaista, että jatkat sydämesi avoinna pitämistä ja horjumatoman uskosilla. Kirjoita kommenteihin, haivaksin tämän muutokeisen rakkaudella, ja jatka uskomista tämän muutokeisen voiman. Tämän muutokeisen voimistuessa enkelit työskentelevät intensiivisesti saadakseen teidän kahden sydämet linjan. Tie,
Jochea teidane de san neon, ommolemin polise în casvuntie, josa se casina eta tama henkilos avat mahdolisuden avautuaudele racauden jaimarixen tasole. Jumala lutai de lisentilante en sil, eta tama ihteis cu coista atavala, jota etole coscan cu vitelut. Olete hatuntenut, eta tama henkilo vastusti, iriti vetaitia poistieti isatilante isa. Muta enkelit halo avat sinuntietavan, eta tama vastarinta ei johtunut unteidem puute estavan pelosta. Pelco avautumisesta, havoituvai sudesta, udeleen loucantumisesta. Neigrecte tama pelco on alcamasa halveta, javahitele en taman henkilonto delinen idin paljastu. Arvoisa sielu, oleto lud valotale henkilole. Jocainen sanasi, jocainen eleesi, oncosketanut hanensi dantanta voila, joita etehcaole des haumannut. Jatama valo, jonca tuot, tama puhtaus, jotasa teilet, auta tata henkiloaloi taman rohkeuden vihdoina vautuaja haivaxiatunte ensa. Enkelit nakeva taman mutokeisen la gestivan, jahalo avat sinun olevan valmina o taman vastan taman uden luvuna voimin sidamin. Enen quin jatcat, kirjoita comentei hingi olem valo, jochea opasta atata mutostaci, janna enkelien jatka asinua opastamista. Ontarchea muista, eta ivan cutentama henkilo cailad siva amutosta, sinua kehotetan maioscas vaman. Enkelit ioskentele vatrinnalas auta en sinua tunistaman oman voimasijas en rolint archiden, jonca tasamat casapelaat. Usein olet sa atanut kisiaiceltasi, olenco tarpixi, olenco ichialatila. Ja enkelit halo avat sinuntietavan, eta caila, oleteneman quintarpixi. Olet olut carsivalinen, osoitanut maiotatunto a japitani toivoaila, vaikca asia tuntuivate pavarmoilta. Neigrecte eneman quin coscan, tama carsivalisis tulee palchituxi. Henkilo, jonca jumalaon asetanut tielș, on la gestimasa tarcheata paljastusta. Hanon alcamasa nahda quinca paljon merchicet hanele ja quinca arvocheias heidan valila oleva raccauson. Tama henkilo tunteniin siva ihteita sinun, jotain micailita asanat, fisisen. Onquin sielu siolisi quieto utunut hanen sielu unsa, jatama ihteison jotain, mita han ei voiena asivuta. Cai quiene pailisten japelcoien schela raccaus, jota jaat, casva avoimaca maxi jasive maxi. Enkelito soitavat, eta la hitulevai sudesa alat nahda selvempia merkeja tasta mutochei sesta. Se voitapahtoa pientente cojen cauta, odotamatoman viestin valitix sela, helan ele en cauta, jota olet pitcano dotanut. Nama ovatensimaiset merchitsiita, eta mutos ontodela tapahtumasa. Oletarca avainen nail merchei, jainen kai capidasida mesia voimenani iden vastanotamisexi. Neigrecte kirjoita comentikentan, haivaxin universumin merchit, jaanna enkelien jatka asinun opastamistasi. Se, mita coetalea hetkela, on racauden heraminen, jochea onolut pitcanu inuvana. Ehcatama henkilon iritani tukahduta atunteitan, sivuta asen, mita tapahtui hanensisalan, muta totuson, eta raccaus, jonca hantunte sinua kohtan, on lian vahva tukahduteta-vaxi. Se on raccauta, jochea ilita apelon ja epailin este et ja on valmisil mestiman paljon selcheamin. Oma carsivalisitesi ja imarixesi ovato littu kipilar tale henkilole. Vaikca joscus onolut vaikea, olet pe y vahvana uscoen jacamane raccauteen. Ja neigrecte enkelit halo avat sinuntietavan, eta tama kestavi sompian palchitava. Sidamen sivalata pahtuva mutos tasa henkilosa on merchitava. Hanalca ai marta, etatun sapaosa oleminen ei oleena avaihto ehto. Vaikca tama matca onolut haastelinen, jocainen vaikeu solitar pentamanihteiden vahvistumisexi. Niiden valila jaetura causon piha, ja enkelit suoelevat tata ihteita kaikin mahdollisinta voin. Enen quin jatcat, kirjoita comentikentan, luotan jumalaliseen raccauteen, ja anna procesin jatqua. Cuntama mutosetenee, on perustavan latuista, eta jatcat oman sida mesi hoivamista. Enkelit pitavat sinua caitaman taman odotusaien vahvisto accesientisestan, niintunetasola quin hengelisestikin. Kaikela tapahtuvala on suuren pitarcoitus, jochea catkesi sansa paitsi taman henkilon casvum maios oman casvusi. Sinua johdatetan raccauden jaicetunte muxem polula. Samala cuntama henkilo opia vaman sidamensa sinule, sinua cuțutan cațoman si simpaasi jaimartaman, cuinca voimacas jaloistava olet.
Tama on het kiluata jumalalisen sunitelman, uscoaeta kai kietene jur ni incuimpita akin. Kirjoita comentei hin, olen ansănut taman racauden, jajat ca tata polcoalu atamuxela jau scola. Neigrecte cuntama henkilon heramisen proseșăișa, enchelit halu avat sinuni martavan, eta vaica cohtaisite hasta via hetkia, jumalalinen valo ohja ateita molempia. Mita todistat, onudem vaiheen sintimista suhteesanne, vaiheen josa tama henkilo kaitina mioita peita accentum teitan, muta neigrectene alcavat hiljalem pudota, paljasta ensen mica onaina olut lasna, si va jaitora caus, jochea pe lonja e pavar muden voxi oli pitcan catketi. Tama mutokeisen matka, vaica se onkinsi sănenta man henkilon cohdala, vaikuta asua an maios sinun. Monesti olet voinutun te olosihu casa, irita enimartaa, mitato de la tapahtu. Muta tieda, eta se taisi dentune, jonca coitițeasi oli ițasiasa valmista utumista suren harpaux senedesa. Enkelito soitavat, eta tama henkilo alca haivaxia, ete omientun te densa vastustaminen enaate jarkea. Oncas vavatun ustaminen siita, eta tama raccausonolen nainen osahanen matcansa, jairita asivuta se va intoisiene mantusca jahamenista. Vahitele en hani martaa, eta ino atapaloita arauhaon antautuatale tuntele, anta itsensaie la tatara cautatai Enen quinjatkam, kirjoita comentei hin haivaxinto de lisen racauden matcan, jaanna enkelien jatka ateidanoh jamistan. Saata aola, eta ca y teiceltasi, jane y, mita minum pitaisi tehda. Enkelito vatta ala kertoaxen, eta vastausonix inkertainen, muta voi macas. Hepitavat sino ajatkaman luatamista universumin jumalalisen virtan, salientaman henkilon culchea kohti sinua oikianaikan. Vaica halu kiiretia asioita on vahva, enkeltem viisau sopetaa, etato delinen rakkaus cu coista jumalalisesa ajasa, ilman kiireta, muta maios ilmane parointia. Se, mita etnae, muta minca enkelit halu avat sinuntietavan, on se, eta tama henkilo alcaas unitela. Hanen sidamesan hanon jo alcanut cu vitelea tulevaisuta, josa olet hanen rinnalan. Ehcae pavar muta japelcoja on viela coetavana, muta totuson, eta pohjimiltan hantietaa, eta hanen paicansa on sinun cansasi. Tama haivaxinan ja voimuden procesi ei ehcaole valiton, muta se on jatcuvaa. Jochea paiva vastustus, jota hantunsi, vahene, jaracaus, jonca han ainatunsi sinu acohtan, muta irititu kahdutaa, alca ahohtaa kirkamin. Haomaat taman pienisa eleisa, ehcapideman katzen, helan viestintai jopa sivempanaques custeluna. Nama ovat selkeita merkejasiita, eta mutos ontai delinen. Kirjoita comentei hin naen racauden merkit, jaanna naiden hienovaraisten eleiden alca ilmeta elamasasi. Kuntama henkilo avautu sinulei haineman, enkelit maios pitavat sinua huolehtimano masta energia stasi. Raccauson voimacas voima, muta se nonoltava tasapainosa. Ontarchea, eta jatkate motiona alisen jahenkisen ravitsemuxeni lapitamista, jota kuntama henkilon valmis antautumantaisin, olet maios corchei masati lasasi, valmis vastanotaman kaikensen racauden, mita sila ontarjotavanan. Matcaneta han astionolut haasteiden savitama, muta maios sivanichteiden hetkia si saltava. Jane y olet valmiita astuman vaiheesen, josa selkis ja harmonia lisantivat. Tama henkilo alca nahda sinutiei pelcastaneritiisena, van maios ihmisena, jonca cansa han haluara kenta jotain vacata jatodelista. Tulet haomaman, eta mita eneman han avaututunteien, saitavah vemaxi ihteisteidaan valilan nekasvaa. Aiempaa epavarme mat asiat alcavat sa adamu otoa, janaka tulevaisudesta ihdesa muutui haselkia maxi. Tama on lahja, jonca enkelito vad varane ettei, mahdolisus rakenta asuh de totuden, cunioituxen ja ehdotoman racauden perustale. Enen quinjatkam, kirjoita comentei hin olem valmiselaman tata racauta, jaanna enkelien jatka ataman ihteiden vahvistamista. Taman matcan tarchea osau muistaa, etet oleixin. Jocaisela skeleela enkelito vato litrin nalasi, opastaen, suojaten javalaisten tietasi. Jasamalata voin kuin heovatrin nalasi, hetioskentele vat maios taman henkilon sidamesa autaen hantavoi taman pelconsaja lua taman taisin ni hintunteisiin, joita hanela on sinua kohtan. Jos custama henkilo saata vaikuta e paroi valta, ja saata jopa mietia,
pistiko han todela avamanitsean kokonan. Muta enkelit halo avat sinun tietavan, eta jokainen askel, jonka hanota a kohti sinua, olipase kuin capienta hansa, on heijastu siitara caudesta, jokea hanesa kasvaa. Jatama rakkaus, kun se kerantunistetään jahaivaksitan, muutu hilitomaksi voimaksi, jokea peyy voitaman minkä tahansa jesteen. Ne te enkelit pitavat sinua pitaman uskosi. Tämä on hetki luottaa taisin siihen, mikä on tulossa. Asiat eivät ehkä tapahtunutkaan odotamallasi tavalla, mutta Jumalan ajoitus on aina täydellinen. Ja kun oikea hetki koittaa, tulet näkemään, että kaikki odotamasi, kaikki mitä toivoit, ilmenee vieläkin suuremmalla tavalla kuin olit voinut kuvitella. Kirjoita kommenteihin, luotan jumalalliseen ajoitukseen, ja salitaman uskon johdata jokaista askeleesi tästä eteenpäin. Muutos, jokea tapahtutaman henkilön sydämessä, saavuttaa huipunsa. Hän ei enää kaikene kiaman tuntemuksiaan, ja on valmis otamaan tärkeän askeleen kohti sinua. Enkelit näitävät, että kun tämä hetki koittaa, se tulee olemaan kuin tunteiden lumiviori, tunemirski, jonka hän on pidättänyt niin pitkään. Ja tässä hetkessä sinua kehotetaan vastaanotamaan tämä rakkaus voimin silin, pelkäämättä, epäröimättä. Koska kaikki mitä olet kainitla tähän mennessä, kaikki haasteet, odotamiset ja epävarmuuden hetket, ovat valmistaneet sinut tähän hetken. Se mitä on tulossa, on ihdistyminen, jokea menee fyysisen ulottuvuuden yli, sielujenihteis, jotka tunnistavat toisensa syvällä hengellisellä tasolla. Ne te enkelit haluavat sinun hengitavan syvän, antavan rakkauden jatkuvasti virata ja tiedostavan, että olet juuri sillä missä sinun pitääkin olla. Tämä on sinun hetkesi. Tämä on hetki, jolloin todellinen rakkaus alkaa ilmentyä täysin ja voimakkaasti elämässäsi. Ne te, mitä enemmän tämä henkilö lähesti totuutta siitä, mitä hän tuntee sinua kohtaan, enkelit pitävät sinua jatkamaan tinenä ja luottavaisena. Se, mikä avautuu silmiesi edessä, on yksi teistä molemmista koskaan kokemistanne muuntavimista matkoista. Hän on valmis avaamaan sydämensä, mutta tarvitsee tilan tehdä niin ilman pelkoa, ilman paineita. Enkelit luovat tätä tilaa, jota rakkaus teidän välillanne kukoistaisi luonnollisella ja terveellä tavalla. Se, mikä aiemmin oli sekavaa, alkaa te selkityä entistä enemmän tälle henkilölle. Hän huomaa, että tuntemansa rakkaus sinua kohtaan on kiistatonta, ja kaikki yritykset etäntiä, kiata ohittaa se, mikä oli hänen sydämessään, ovat tuoneet vain lisää kipua ja hämmenistä. Enkelit ohjaavat jokaista näistä askelista auttaen häntä murtamaan vanhat pelon mallit ja avautumaan todelliselle rakkaudelle. Kirjoita kommenteihin, haivaksin tämän rakkauden luottamuksella, ja anna tämän luottamuksen ohjata sinua. Usein, kun olemme niin lähellä jotain, mitä syvästi haluam, pelko siitä, että kaikki sortuu, nousee pintaan. Tämä pelko voi usein olla halvaannuttava. Enkelit haluavat sinun tietävän, että tämä pelko on luonnollista, mutta saita ei pitäisi antaa hallita tekojasi. Teidän välillanne kasvava rakkaus on tarpeeksi vahvaa selatamaan kaikki esteet, mutta se vaatii kärsivällisyyttä, imarista ja ennen kaikkea uskoa. Saatat huomata, että mitä lähemmäksi tämä henkilö tulee sinua, saita enemmän nousee epäilyksiä ja epäröintiä. Tämä ei ole merkki siitä, että hän ei halua olla kanssasi, vaan se heijastaa sisäistä taistelua, jota hän hakai. Enkelit pitävät sinua jatkamaan vahvana tukena, jollainen olet aina ollut. Rauhallinen ja rakastava läsnäolosi on juuri saita, mitä hän tarvitsee navigoidakseen tämän siirtymäkauden läpi. Sillä aikaa kun tämä henkilö ponnistelee päästäkseen rumpeloista, jotka ovat pitäneet häntä vangituna niin pitkään, ma jos sinua kutsutaan luotamaan oman sisäiseen voimaasi. Enkelit osoittavat, että samalla kun tämä henkilö muuttuu, sinäkin olet kaimassa hengelistä kehitysprosessia. Tämä on hetki omaksua oma valosi, tunnustaa kaikki rakastaa rajoitukset ja luottaa siihen, että tarjoamasi rakkaus on juuri saita mitä tämä henkilö tarvitsee. Kirjoita kommenteihin, luotan rakkauden voiman, ja anna tämän voiman jatkaa sinun ohjaamistasi. Tapahtumassa on te kahden sielun tanssi, jotka kaikkien haasteiden huolimatta ovat kohtalun määrätäisiä tapamaan ja jakamaan jotain ainutlaatuista. Tässä ei ole kyse vain tavanomaisesta suhteesta, vaan syvästi hengellisestä yhteydestä,
jos acumala kinosapolela onopetetava aja opitava. Enkelit halo avatsinun tietavan, eta tama matka, vaikka se usein tuntuvaike alta, oniksi suurimista siunauksista, joitate kaksi olisit voinit saada. Seuraavina päivinä saatat haomata, eta tämä henkilö alkaa avautua odottamatomilla tavoilla. Pienet jeleet, vilpitomat sanat tai jopa sivemat keskustelut alkavat tapahtua yhä useammin. Nämä ovat merkkejä siitä, että hän lopultakin alkaa tuntea olevansa tarpeeksi turvassa näitäkseen oikeat tunteensa. Enkelit ovat rinnallasi varmistaen, että nämä hetket ovat suojatuja ja siunatuja. Ennen kuin jatkam, kirjoita kommenteihin vastaanotan nämä siunaukset ja anna enkelien jatkaa kunkin näistä hetkistä ohjaamista. Tämä henkilö on pitkän taistelut ollakseen valitamatta sinua kohtaan tuntemistaan voimakkaista tunteista. Mutta neigrekte hän alkaa ymmärtää, että tämän rakkauden vastustaminen on sama kuin oman kasvun vastustaminen. Ja vaikka epävarmuutta on edelleen, totuus on, että hän ei enää voi kiää tuntemuksiaan. Rakkaus, jokea oli aiemmin piilossa, alkaa kukkia, ja tulet näkemään sen selvästi seuraavien päivien aikana. Enkelit pitävät sinua jatkamaan sydämesi avoimena pitämistä, antamalla tämän rakkauden kasvaa ja vahvistua. Aivan kuten kukat tarvitsevat aikaa kukkiakseen, ma jos teidän rakkauden tarvitsee aikaa tullakseen taiteen ilmenemisensä. Ja tämä aika on lähestymässä. Olet pian todistamassa merkittävää muutosta parisuhteessanne, muutosta jokeatuu selkitä, enemmän rakkautta ja ymmärrystä. Kirjoita kommenteihin, olen valmis tähän transformaatiin, ja anna tämän transformaation tapahtua jumalallisessa ajassa. Sen mukana kun tämä henkilö avautuu sinulle enemmän, enkelit näitävät, että hänelle tulee helpotuksen tunne, kuin taakka olisi nostettu hänen harteiltaan. Tämä helpotus tulee ymmärryksesta siitä, että hän voi lopultakin olla rehellinen itselleen ja sinulle. Pelko, jokea aiemmin piti hänet kiinni, on haihtumassa, ja rakkaus jota hän sinua kohtaan tunte vahvistuu ja kirkastuu päivä päivältä. Enkelit haluavat myös sinun tietävän, että tämä henkilö saattaa lopulta jakaa kanssasi joitakin sisäisiä taisteluitaan, pelkoja ja epävarmuuksia joita hän on kohdannut tällä matkalla. Ja tuolloin, sinun majotatuntosi ja ymmärryksesi ovat olennaisen tärkeitä. Ota nämä paljastukset vastaan rakkaudella, tietäen että jokainen niistä on tärkeä askel syvemmän ja idoman suhteen rakentamisessa. Kirjoita kommenteihin, olen se voima jonka tämä henkilö tarvitsee, ja sali valosi jatkaa heidän opastamistaan. Olet ehkä monta kertaa pohtinut, olisiko tämä matka kaiken vaivan, kärsivällisyyden ja rakkauden arvoinen, jonka olet omistanut. Ja enkelit haluavat sinun tietävän että, Kaila, kaikki tämä on pian palkittu. Se rakkaus, jota jaat, on erityistä, ja jokainen haaste jonka olet kohdanneet oli välttämätön jota voi sitten kasvaa ja vahvistua. Mitä on tulossa, on uusi vaihe, jossa rakkaus teidän välillanne on vielä vahvempaa, selvempaa ja syvempaa. Tämä henkilö on valmis avaamaan itsensä täysin sinulle, ja enkelit ovat vierellanne varmistaen, että tämä rakkaus kukoistaa kauneimmalla ja puhtaimmalla tavalla. Kirjoita kommenteihin, vastaanotan tämän rakkauden kiitollisuudella, ja jatka uskoen. Neigrekte, kun olet pian kokemassa tätä taidellista muutosta, enkelit pitävät sinua valmistautumaan vastaanotamaan kaiken, mitä olet odottanut. Se matka, jonka olet kulkenut tämän henkilön kanssa, on ollut pitkä, tainaila ja alamakia, mutta jokainen este on ollut askel kohti taita ja syvempää rakkautta. Tämä rakkaus, jokea niin pitkään oli epävarmuuden peitossa, on pian ilmestyvä selvästi ja totuudenmukaisesti. Enkelit osoittavat, että tämän henkilön sydän, jokea aiemmin oli sulkeutunut pelon ja epävarmuuden vuoksi, on neigrekte avoina, valmis vastaanotamaan sen rakkauden, jota olet aina ollut halukas antamaan. Tämä henkilö ei ainoastaan ala ymmärtämään arvoasi hänen elämässään, vaan hän alkaa myös tuntemaan olevansa sen rakkauden arvoinen. Parantumisprosessi, jonka latkuljet, on siunatu, ja enkelit varmistavat valaisevan tien, jonka voit kulkea yhdessä. Tulet haomamaan, että seuraavina päivinä tämän henkilön asenteessa tapahtuu merkittävä muutos. Se, mikä aiemmin tuntui etäiseltä tai sekavalta, alkaa neigrekte paljastua selvemmin. Helat jeleet, vilpitomat sanat, kaikki tämä tulee olemaan osoitus siitä, että rakkaus teidän välillanne kukkien näkematomalla tavalla. Se,
Mita jaat, on jotain ainut laatuista, ja enkelit haluavat varmistaa, että olet vakuuttuneita siitä, että tämä on rakkaus, jokea kannattaa kokea. Kirjoita kommenteihin. Olen valmis vastaanottamaan tämän rakkauden, ja anna tämän rakkauden energian jatkoa virtamistaan. Tämä uusi vaihe tulee olemaan merkitty luottamuksen, kunnioituksen ja ennen kaikkea ehtimattoman rakkauteen. Entiset näitämattomilta vaikuttavat esteet ovat kaatumassa, ja jalgella on yhteis, jokea ilitaa fysisen ja koskettaa sielujen siviksia. Teidät on asetettu toisten tiel jumalallisen se YY vuoksi, ja ne YT tämä se YY alkaa tulla selvemmaksi. Enkelit haluavat myös kertoa tei, että vaikka tämä matka on ollut haastava, se on tuonut kummallekin viisautta ja voimaa, jota et olisi voinut saavuttaa millään toisella tavalla. Jokainen haaste, jokainen epäilin hetki, oli kasvun mahdollisuus, ja ne YT olet valmiita sadonkorjuseen tästä kasvusta. Kirjoita kommenteihin olen arvollinen tähän muuntavan rakkauteen, ja salitaman totuuden kaikquasivala olen nosasi. Kun jatkat yhdessä kulkemista, enkelit pitävät, että säilytät luottamuksen tulevaisuuteen. Edessä on aika suurempaa harmoniaa, jolloin voit nauttia syvemmästä ja todemmasta yhteydestä. Tämä henkilö on tietoisempi siitä, mitä tuntee, turvallisempi jakamaan nämä tunteet kanssasi, ja enkelit ohjaavat teitä molempia niin, että tämä matka olisi täynnä rakkautta ja valoa. Havaitset, että mitä enemmän tämä henkilö avautuu tei, sitä vahvempi ja aito suhde teidän välillänne tulee olemaan. Ja kun omaksut tämän uuden vaiheen, enkelit pitävät sinua myös juhlimaan itseäsi. Sinä, kärsivällisyydellasi, voimallasi ja uskolasi, olit se ankuri, jokea piti tämän yhteyden elossa. Ne YT on aika vastaanottaa, itselși salia tulla rakastetuksi tavalla kuin aina ansaitsit. Enkelit ovat rinnallasi, kuiskaten rohkaisun sanoja ja vakuuttaen, että kaikki tapahtuu jumalallisen suunnitelman mukaan. Sinut valittiin tälle matkalle zista, ja ne YT olet kokemassa kaiken sen rakkauden ja omistautumisen tulokeisen, jonka annoit. Kirjoita kommenteihin olen siunatu tästä jumalallisesta rakkaudesta, ja anna tämän siunauksen taitaa jokainen osa elämäsi. Mitä enemmän tämä henkilö antautuu sil, mitä tuntee, sitä vahvempaa te kaksi aiot rakentaa. Luottamus toisiin, kunnioitus ja ehdoton rakkaus ovat tämän uuden vaiheen perusepilareita. Teitä ohjataan kohti tulevaisuutta, jossa rakkaus on kaiken perusta, mitä teet yhdessä. Enkelit haluavat sinun tietävän, että riippumatta niistä haasteista, jotka vielä saattavat ilmetä, te olet valmiita kohtaamaan yhdessä, uskolla ja rohkeudella. Ne YT on aika juhlia. Juhli kukoistavaa rakkautta, juhli matkaa, jonka olet kulkeneet, ja juhli tulevaisuutta, jokea avautuu teidän eteenne. Tuleva on täynnä valoa, iloa ja siunauksia. Enkelit ovat rinnallasi, ohjaten jokaista askelta, jokaista patosta, jokaista ilon hetkeä. Kirjoita kommenteihin juon tämän muutavan rakkauden, ja anna tämän juhlan olla merkipaalu rakkauden taiteisella matkallasi. Enkelit päätävät tämän viestin lupauksen. Se rakkaus, jota jaat, on harvinainen ja arvokeas, ja se on tarkoitettu kasvamaan ja vahvistumaan entistä enemmän. Anna itsesi elää tätä rakkautta koko sydämestäsi, tietäen että olet ansănut jokaisen siunauksen, jokea on tulossa. Ne YT kun olet saapunut tähän muutavan matkan, enkelit haluavat viestiä sinulle viimeisen kerran. Tämä on hetki, jolloin kaikki opimasi, kaikki tunteesi ja kaikki unelmasi alkavat manifestua elämässäsi. Mutta jota tämä muutos voisi toteutua, on yksi tärkeä askel, jonka sinun taiti ottaa. Askel uskoa, luottamusta ja paatosta. Kuvitele hetksi tuntevasi taisin tuon rakkauden, jokaisen jälleen, jokaisen sanan tapahtuvan juuri niin kuin olet aina unelmoinut. Ansaitset tämän. Ja tiedätkö mikä on vielä voimakkaampaa? Sinun ei tarvitse tehdä tätä yksin. Enkelit ovat rinnallasi, ja minä olen täällä opastamassa sinua tuolla rakkauden, mutokeisen ja hengelisen heräämisen matkalla. Jos tunsi tämän viestin voiman, jos sydämesi jiskaiti voimakkaammin jossain vaiheessa ja tiedät sydämesi sividestä, että jotain syvää on tapahtumassa elämässäsi, niin tämä on merkki, jota olet odotanut. Rekisteroidin YT ja anna tämän rakkauden, suojan ja enkeli ohjauksen virtauksen jatkoa luoksesi jokea päivä.
Jur neigrecte, cun luet namasanat, enkelito dotavat, etate et taman paatokeisen. Ixipien clicaus voi avata ovia, joita et coscan cuvitelutcan. Clicaat rechisteroidi neigrecte jaota tu askel, jokea voi muta a caiken. Ei ole na ai cae parointin. Halo amasira causonul otuvilasi, jaitsimasi mutoson jo al canut. Tune cuțu. Tama on se hetki. Rechisteroidi javarmista, eta tama valon japaljastumisen matka jatku. Ala ole liica ajatele mata, seura asidantasi. Anna enkelien opasta asinua onen jajumalalisen racaudem polula. Jocainen tuleva viestitule muistutaman sinuasita, cuinca voi macaso legea cuinca lahela olet il maista mita sidamesi toivo. Enkelit valmistele vad jo seura ava askelta talea matkala, ja rechisteroitima la olet valmis vastanotaman sen. Clicat, rechisteroidi, neigrecte ja anna taman racauden javalon virtauxen jatcoa el amasasi jatkuvasti. Ansaicet taman mutokeisen. Ala anna taman mahdolisuden mena ohi. Rechisteroidi neigrecte jaliiti tahan enkelisen racauden jasojan virtauxen. Kirjoita comentehin olen valmis tahan mutokeisen. Jacatso, mita ontulosa. Sila mita ontapahtumasa, tule ole manjotain vaheman kuin poicheuxelista. Liiti ja ole osa tata valon matkaa, sila oma polkusion vastaa luilan.